Tervetuloa uuden siirtovideon pariin. Tällä kertaa minä ränkkään Veikkausliigan tammi- ja helmikuun aikana tapahtuneita talvisiirtoja. Mutta ennen videon alkuun mä haluaisin pyytää sulta yhtä palvelusta, jos sua kiinnostaa ja on aikaa. Käy katsomaan mun edellinen video. Se käsittelee Suomi-futiksen ottelumanipulointiskandaalia. Se on tosi hyvä video, mä käytin siihen paljon aikaa, mutta sen näki tosi harva, joten kiitos, jos käyt katsoa. Mutta eiköhän me nyt voida mennä niin kuin tämän videon pariin. Nyt on pakko myöntää, tästä on ihan sika kauan, joten katsotaan, mitä tästä oikein tulee. Voidaan aloittaa tällä Hakan uudella hankinnalla, nimittäin Ryan Mahuta. Muistaakseni vasen laitapuolustaja siirtyy Interistä Valkeakoskelle 1+1-vuotisella sopparilla. Tästä ei ole kyllä oikeasti mitään sanottavaa. Ei nyt varsinaisesti ole huono siirto. Hän on pelannut vaan kourallisen veikkausliigaotteluita, nuori kaveri. Sitten tämän koko videon todennäköisesti paras siirto ja ehdottomasti mun lempparisiirto. Lauri Alamyllymäki siirtyy muistaakseni Jenkeistä takaisin Suomeen ja Ilveksen paitaan. Hän on pelannut Ilveksessä ennenkin, tuntee organisaation. Ja onhan toi Ilveksen keskikenttä ihan uskomaton ensi kaudella. Pennanen, nyt Alamyllymäki. Ketä muita sinne löydetään? Nyt on pakko myöntää, että tää menee ehdottomasti femmaan. Siellä on niin paljon taitoa nyt siinä keskellä, että hetkinen, tänne on soluttautunut tällainen impostori. KTP:n kaveri, mutta hän taitaa olla Harlin Suores. Ongelman on se, että hän siirtyi KTP ja hän on ilmeisesti yhteisymmärryksessä purkaneet tämän heidän sopimuksensa. Mulla ei ole mitään tietoa mistä syystä. Laitetaan se ykköseen. Mä olin innoissani, mutta nuo kolumbialaissiirrot ei oikeastaan melkein ikinä toimi Veikkausliigassa. Nyt kun ollaan saatu toi impostori tuolta pois, lähdetään käsittelemään näitä oikeita siirtoja. Jasse Tuominen siirtyy Häkkenistä. Kupsin hyökkäykseen. Hän on, no ei se enää hirveän nuori, vai onko? No, hän on kuitenkin suomalainen kärkihyökkääjä, pelannut jopa maajoukkuessa joitakin otteluita, Allsvenskanissa noin 20 matsia vähän päälle, tosi moni oli hirveän innoissaan, ja sori, että mä oon taas tällainen ilonpilaaja, mutta Mä en hirveästi pidä Tuomisesta. Ongelman on se, että hän ei ole vähän aikaan pystynyt löytämään paikkaa, jos hän pystyisi osoittamaan olevansa todella luotettava maalintekijä. Ja KuPS tarvii sellaista jälleen kerran. Ja mä haluan olla vähän erilainen. Mä haluan vähän kapinoida. Mä haluan olla eri mieltä ihmisten kanssa, että me saadaan keskustelua. Laitetaan se tonne kakkoseen. Katsotaan, miten KuPSin pojat reagoi kommenteissa. Ja kertokaa mulle, minkä takia Tuominen tulee olemaan hyvä pelaaja. Ylipäätään kertokaa mielipiteet näistä siirroista tuolla kommenteissa. Keskustellaan siellä. Lupaan kommentoida jokaista kommenttia. Vaikka se olisi se, että onpa hienot taustavalot. Tiedän, mäkin dikkaan niistä. Seuraavaksi meidän onnen valitsija hiiri osuu pelaajaan, josta minä tiedän aika paljon, nimittäin Roberto. Brasilialainen kärkihyökkääjä pelasi viime kauden Helsingin IFK:ssa, mutta mä veikkaan, että tää on sellainen perus kolmosen tason hyökkääjä. Hänellä on enemmän todistettavaa kuin hävittävää. Hän ei ole kertaakaan päässyt pelaamaan ehjää hyvää kautta Suomessa, joten nyt hänellä on chanssi osoittaa itseensä hyväksi hyökkääjäksi. Mä uskon, että hän tekeekin niin. Otetaan nyt samalla sitten tämä toinenkin VPS-hankinta. Pakko myöntää, mä dikkaan hirveästi tästä heidän, miten he julkaisee Instagramiin nämä siirrot. Se on oikeasti tosi siisti toi backseinä ja hyvä editti tossa päällä, mutta Baba Mensa siirtyy VPS:ään. Hän on käynyt läpi nytten Klubin 04, Ilveksen, Maarianhaminan, Ilveksen ehkä, siitä voin olla hyvinkin väärässä, mutta nyt VPS:n puolustukseen. Perus hyvä toppari, ei mitään ihmeellistä sanottavaa, joskus hänestä puhuttiin sellaisena ongelmapelaajana, mutta ei ole enää sitä. Annan kakkosen, koska perus hyvä toppari. Jos VPS aikoo lähteä kolmen alakerralla, he tarvii näitä luotettavia toppareita. Ja nyt he myös on niitä hankkinut, joten kakkonen. Ja kun me puhuttiin tuosta
tilan tekemisestä. Voitaisiin käsitellä täältä esimerkiksi vaikka HJK on siirtynyt, todella nuori ja mielenkiintoinen pelaaja. Moni muistaa Ilveksestä nuoren laitahyökkääjän Stjopin. Toivottavasti se sanotaan noin, korjatkaa ihmeessä. Mutta oikeeta laitahyökkääjää pelannut nuori kaveri siirtyy nyt HJK:n yhden kauden lainalla. Pakko myöntää, on ottanut kaverin paluuta innolla. Tietenkin toivoin, että onnistuu ulkomailla, mutta hienoa nähdä hänet Veikkausliigassa. Mä antaisin, HJK-fanit dikkas muuten. Se on tärkeää ja se on tosi hyvä juttu. Jos hän menee avaukseen, se on ehdottomasti nelonen. Jos hän ei mene, niin tässä taas tuhlattiin yhden kaverin aikaa. Mä annan sille ton siisteyden vuoksi pistetään hänet neloseen. Tällä hetkellä HJK oikeaan laitaan Pyry Soiri ja Stjopin, joten jos hän saa aikaa, mahtava siirto. Ai, tästäkin kaverista mä dikkaan ihan hirveän paljon. Mikko Kuningas tekee palun FC Lahteen, siis harva tietää, mutta mulle hän on ollut sellainen taistelija, josta mä oon digannut aina ihan hirveästi. Keskikenttäpelaaja, pelannut Lahdessa ennenkin, tuntee organisaation kaiken kaikkiaan. Ihan loistava siirto. Ehkä mä kuitenkin sit joudun pudottaa Stjopinin tonne kolmoseen, jos kerran Kuningas on nelosen hankinta. Meidän ehdottomasti siis nostaa Lahden chanssei pysyy Veikkausliigassa hirveän paljon. Hieno siirto. Otetaan Lahden toinenkin kaveri samalla. Täällä että löytyy yllätysnimi. Klubifanit varmasti muistaa Boubacar Diallon. Portugalilainen puolustava keskikenttä lähtee nytten Lahteen. Ja mun mielestä on ihan huikea siirto sen takia, että Lahti on aina pärjännyt sillä, että siellä on ollut keskikentän pohja, joka osaa jakaa peliä ja puolustaa. Viime kaudella sellainen persoona tai pelaaja puuttu, ja Lahti kärsi siitä hirveän paljon. Tietenkin meidän pitää ottaa huomioon se, että Diallo vähän niin kuin katosi yhtäkkiä. Hän pelasi klubissa ihan ok kausia, vähän huonompia. Lähti jenkkeihin ja sieltä dataa on tosi huonosti hänen pelaamisestaan. Mä uskon, että on just sopiva palanen Lahden joukkueeseen, mutta aina on se riski, että kaverille on maistunut vähän liikaa noi Big Macit tai sit valitettavasti pää ei kestä Suomessa pelaamista. Jos hän onnistuu, hän on niin hyvä palanen tuohon FC Lahden joukkueeseen, että ei voi muuta kuin ottaa innolla tuota hommaa. Kova kaveri käsittelyymme, Justin Becker, Kupsin hankkima Hollannista tuleva, jopa Hollannin pääsarjaa tasolla pelannut Ricardon korvaajaksi. Ricardo lähti Saudi-Arabiaan valitettavasti, mutta tilalle hankittiin todella kova kaveri. Jotenkin mä vaan sisimmässäni toivon ja moni varmasti, että hän olisi Rick Kettingin tasoinen ja yhtä mahtava kaveri kuin Rick Ketting oli FC Interissä. Tämähän on siis kaiken kaikkiaan mahtava topparisiirto. Mä dikkaan briteistä, mä dikkaan hollantilaisista pelaajista, joten femma on vähintäänkin ansaittu tälle kaverille. Sitten KTP:n mies, jonka nimeä mä en todellakaan osaa sanoa, mutta kokeillaan. Georgios Mathias. Mathatis. Georgios Mathatis, KTP:n eli kotkalaisten uusi laitapuolustaja, vasen laitapuolustaja. Market value on sellainen 250 000, eli kaverilla pitäisi olla ainakin jonkinnäköistä pallon potkimiskokemusta. Mitä mä oon nyt selvittänyt, niin oikeastaan ihan tasokas kaveri on kyseessä. Veikkaan, että on KTP:hen oikein hyvä palanen. Antaisin kuitenkin sen takia, että dataa hänestä ei hirveästi ole niin kuin Pohjoismaihin verrattuna, niin antaisin ehkä ton kolmosen sitten kuitenkin. Ja viimeiseksi meiltä löytyy myös vasen laitapuolustaja Kupsin hankkima Ivan Dominik. Mitäs Dominikista mulla on sanottavaa? Sen verran vaan, että hänen market value taisi olla 200 000, hirveästi en hänen taustojaan ole selvittänyt, en ymmärrä. Mutta hän paikkaa ilmeisesti nyt sitten Karilloa, joka lähti tuosta seurasta pois. Veikkaan, että hän saattaisi olla pikkusen parempi kuin toi meidän edellinen kaveri, joten annetaan hänelle kakkonen. En tiedä miksi, vedetään intuitiolla. Voi olla aika floppi. Tässä on mun tämän päivän lista.
mitä mieltä sä oot? Kerro sun lista. Ja mikä on meidän seuraava viikkausliiga-video? Jos dikkasit ees vähän tai dikkaat Suomi-futista, muista painaa likee, kommentoida seuraavan videon ideaa. Ja hei, kiitos, että sä katsoit. Nähdään ensi videossa. Moikka!